Riksun kesäraveissa ollaan ja nehän ovat perinne täällä Etelä-Suomessa. 6 kertaa vuodessa ajetaan ja on muuten ajettu tällä samalla paikalla jo 90 vuoden ajan. Se mikä Riksuu vetää on tietysti erinomainen maantieteellinen sijainti. Se, että katsomo on niin lähellä rataa, että siitä voi parhaimmilla hevosia kosketella. Uploadit ovat Riksun tavaramerkki. Sitten tietysti tuo ravintolatoimintakin en malta olla ottamatta esille. 2 hittituotetta eli Eilan lettuja jo vuodesta 1956 ja kaalilaatikkoa. Riksussa on viime vuosina aivan mahtavaa ollut se, että joka hallituksen kokouksessa tulee uusia jäseniä, nimenomaan nuoria naisia, aktiivisia tekijöitä, ja sehän jos mikä, niin antaa sitä tulevaisuuden uskoa tähän meidän juttuun. Ja noin teknisemmällä puolella Riihimäen kaupungin kanssa on käynnistetty kaavavalmistelu siten, että tässä samalla paikalla voitaisiin ravata vielä kymmeniä vuosia niin, että nämä raviradan maa-alueet ovat oikein ja ties vaikka ravattaisiin vielä tulevankin 90 vuoden aikana. Riksussahan tämä ravirata sijaitsee omalla maalla. Se, että ollaan omalla maalla ja ollaan kaavavalmistelussa, merkitsee sitä, että esimerkiksi tallialueen palveluita on tulevaisuudessa tarkoitus parantaa. Suunnitelmat on rakentaa kunnolliset huoltotilat. Edelleen tehdään yhteistyötä ratsastajien ja jalkapalloilijoiden Riihimäen kaupungin kanssa. Eli tästä ravirasta kehitetään entistä enemmän monenlaisen hevos- ja liikuntatoimen keskusta. Kun tulevaisuuteen katsellaan, niin tänä päivänä satsataan erinomaisen paljon nuorisotyöhön. Ravikerho toimii aktiivisesti ja keppariradalla on kova vilske jokaisena ravipäivänä. Ihan uusimpana juttuna on se, että siellä on tallissa 14 kepparia ja innokkaimmat vaihtavat hevosta ja taas rata uudelleen. Me halutaan Riihimäellä panostaa nuoriin ja lapsiin ja ollaan sen takia kehitetty tätä lasten aluetta. Ja siitä lähtikin tämä kepparitallin idea, että halutaan antaa lainakeppareita raveihin tuleville lapsille. Ja sitten me saatiin idea, että me nimetään nämä lainakepparit alueen hevosten mukaan. Ja kun me puhuttiin tästä alueen hevosten taustajoukoille, niin he innostuivat ideasta ja halusivat lahjoittaa tänne keppareita. Ja tämä niin kuin levisi vähän käsistä, että sitten me oli tuolla somessa tällainen haastekampanja ja siellä nämä alueen hevosen omistajat, hevosten taustajoukot haastoivat toisiaan ristiin rastiin mukaan. Eli toukokuun lopussa meille piti ensinnäkin laajentaa tätä tallia ja tehdä pihattopaikkoja, kun kaikki ei mahtunut karsinaan. Siitä ollaan tosi kiitollisia, että nämä hevosten taustajoukot halusivat lähteä tätä nuorisotoimintaa tukemaan. Ja nämä on nyt yhdet ravit ollut niin kuin tämä kepparitalli auki ja oli tosi suosittu. Täällä kävi lapsia ja myös aikuisia ihastelemassa näitä. Ja nämä on siis lasten ihan ilmaisessa vapaassa käytössä, saa hypätä kepparesteitä tai sitten saa vaan hoitaa. Ja me esimerkiksi nyt saatiin meidän yhteistyökumppanilta lahjoituksena harjoja ja muuta tarvikkeita, joilla sitten niitä voi hoitaa niitä keppareita. Ja sitten meillä on vielä haliponi tietysti on nyt joka raveissa, se on saatu myös tästä alueelta yksi ihana omistaja, sen on tänne sitten tuo joka raveihin ja on sitten siellä kanssa halittavana ja rapsuteltavana.